Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa vähän appelsiiniraulette ja tossa on oikein, että never play. No kyllä mä nyt ajattelin pelata tätä idea tosiaan, no varmaan kaikki tietää mitä on roulette, ottaa sen pyssyn, laittaa sen pyörimään ja sitten klik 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 ja sitten kun se ampuu niin you know what I mean. Näin lyhyesti selitettynä. Ja joo, mä tiedän, tänään on kauhukeskiviikko. No tänään on erilainen kauhukeskiviikko. Tänään tulee ei-kauhua ja kauhua. Okei. Mun mielestä se on ainakin okei, joten let's start it. Eli täällä on joku 1934 joku tyyppi vankilassa. Okei. Ai jaa, teidät on puristettu kuiviksesta. Et se kovin kuivalta näytä. Tää on niinku luvattu, että tää päästään täältä ulos. Mutta ton pitää pelata ennen sitä pientä peliä. Roulettea, oi ei. Tämä on kauhea. Tuo vastustaa näyttää vähän siltä, että tai mitä tahansa muuta, paitsi ammu mua. No, mistä mä tiedän, missä kohta se luotio on? Täällä on niinku, mä voin pyörittää sitä. Mä voin ampua. Ja mä voin ampua ton. No kokeillaan ampua se. Okei, tapahtunut mitä? Pitää painaa itteeni. Tämä on jotenkin ahdistavaa. Nyt on sen vuoro. Please, et ammu mua. Ammu ittes. Please, huh. Oi ei, tämä on ahdistavaa. Mä voisin pyörittää sitä. Oi ei, ei, mä en halua. No niinpä tietenkin. Mä kuolin. Okei, no sehän on totta. Appelsin palaa uudelleen, niin kuin mäkin palasin uudelleen taas. Nice! No pull the trigger. Ai. Tää jotenkin sattuu varpaisiin. Tein mitä taas muuta paitsi ammut muu. No niinpä tietenkin, sinä typido! Tämä ei mene hyvin, mä vaan kuolen koko ajan. Mä oon kiinnostaa, miten sun siemenet menee tuulessa ja näin. Nyt mä kostan tolle ja ammun sen. Oi ei, mä varmaan ammun itteni taas. Okei, no se meni noin. No entäs sitten tällä kertaa? Taas! Come on! You stupido! No tällä kertaa mun taktiikka voisi olla se, että mä pyöritän tätä. Mä ammun ton. Siinä se on lekkään kiäinen. Okei, mä pelasin yhden pelin ja mä oon silti täällä. Ja mä en oo kuulemma valmis. Ahaa. Vielä yksi peli, niin mä pääsen pois, niin kuka uskoo. Hei, kattokaa, siinä on vähän pelokkaamman näköinen tyyli. Eli, no voisin ampua. Tämä on niin ahdistavaa. Aioks sä ampua? Sä aiot ampua, okei. No nyt te sitten riski. Mä ammun sen. Okei. Oi ei, mä ammun itteni. Niin mä sanoin. Eli toisin sanoen, tässä pitää tehdä semmoinen thingsy wingsy, että mä pyöritän sitä. Ja sit mä ammun sen. Nyt mä ammuin taas varmaan itteni. Ei nyt, mitä se ikinä tekeekään, niin se luotio on sillä. Please ammu itses. Ei! Mä ammun sen. Ei! Oh no, missä se luoti menee? Tää on kauheaa. Luoti, oletko nyt siellä? Oh! No! You stupido! No painetaan nyt ja toivotaan, että se luoti ei vielä hetkeä tuu meille. Please! Oi. Ammutaan hänet! Ei. No ammutaan itsemme, ei. Tämä on ahdistavaa, mun kädet soijaa. Jos se vaikka ampui sitten samaan siihen appiin, no niin, raukka. Okei, mä oon vieläkin täällä, ne haluaa, että mä mätänen. Ehkä mun pitää muuttua pahaksi. No eiks mä oon aika paha, kun mä oon täällä, toi näyttää tosi tyytyväiseltä elämäänsä. Ammutaan se ekana, koska näyttää eli... Mä en ikinä päässyt täältä ulos. Ja mut on niinku... Mikä sana, mut on niinku... No laitettu pimeyteen. Ja... Oi raukkaa, toi näyttää ihan crazy baseiltä. No, entäs mä koitan taas ampua sen? Okei, se oli virhe. Ai, onneksi ei ollut vieläkään minä. Onks se nyt sinä? Maybe?
Maybe. Eli. Mä voisin... I don't know! Mä ammun sut taas! No mä ammun itse. Okei, eli se on tuo. Ei tästä voi melkein laskea, mitä mä oon huomannut. Mä voisin tehdä silleen, että... Että mä... Okei, sitä ei voikaan laskea. No jos se nyt olisi silleen, mä voin ampua itteni. Oi kauhea. Please ammu ittees. Please. Nyt se ampuu varmaan mua. Ei kun se ampuu itteensä. Ammu se. Ei. Miksi koko ajan minä? Kun elämä antaa sitruunoita. Joo, tosiaan oskaa elämä sitruunoita ja silleen. No totta, kokeillaan taas ampua hänet. Ehkä se jossain vaiheessa osuu. No, se olisi ampunut itteni, jos mä olisin eka ampunut itteni. Kokeillaan nyt sitten ampua eka itteni. Oi. No niin, please ammu itsesi. Please. Yeah, no! Ammu itsesi. Come on. Ammutaan se. Oi ei, nyt se on taas... Ei. Se on kauheaa! Ammu itses, please! Mä rukoilen sua! Ihanaa! Jos voi sanoa, Julius Tang! Ystäväni ovat kaikki menneet. Muuttuneet tuhkaksi. No, why is that? Okei, ammuta äänet. Hän näyttää pelottaa. Oh no. Oh no. Tämä näyttää tosi pelottavalta. Se on kykloppi. Appelsiini. Eiks mä... Oh no! Jos... What? Mitä se tuli yhtäkkiä kasvot? No nyt kokeillaan ampua itteni eka. Kaikki noin silmät vaan räpsähtää, kun mä ammun. No niin. Ammu, please! Ei. No nyt koittaa ampua sut. Okei. Please, ammu itsesi. Please, mä rukoilen sua. Ei se pyöritti. Et ammu mua. Ammutaan se. Voi hei! Missä se luoti on? Ai kauhea. Ammu itses. Et ammu mua. Ei! Stupido! Koita... No niinpä niin, jos mä olisin nyt laittanut se, että ammu opponentti, niin... Ehkä mä laitan joka kerta sen, että ammu opponentti. Se on kaikista viisaampaa. Toivottavasti kun ette oikein, niin musiikki kuoli. Se ei kestänyt enää tää touhua. No en mäkään kestäisi enää tää touhua. Jos totta puhutaan tää musiikki. Mä en kuule enää mitään. Mua oikeesti nyt hajottaa, kun tää musiikki loppu. Ammutaan taas se. No se kuoli, jee! He pitävät minua vieläkin täällä ja... Rolling. No tässä on se ongelma, että mä en kuule enää mitään. No niin, nyt me ollaan taas tässä kohdassa. Please, äänet, älkää menkö enää pois. Se on niin ärsyttävää. Miten mä voin pelata peliä, jos äänet menee pois? Mulla on mennyt koko, niin kuin se, niin kuin, koko tunnelma pelistä. Vähän silleen, come on, game! Sä et voi tehdä tosta bugia, että äänet lähtee pois. Oi, me saatiin ammuttua se. Minä olen verinen appelsiini. Hei, se on veriappelsiini. Oi nami, ne on hyvän makuisia. Minä vois mennä joku pää taas ostamaan. Ja tää joutuu vissi olemaan täällä ikuisesti. Mitä? Montako aatalla tää ihmehemmo? No, kokeillaan puseekaan. Se näyttää pelottavalta, näyttää kärsivältä. Tää näyttää vähän siltä, jos tää semmonen oikein tää ruutu vähän hyppii äsken tai jotain. Tai sit se on vaan toi on ihan se on. Toi se on super creepy deepy. No niinpä niin. Okei, tässä on pullaan nytte. Eli nyt sitten koetetaan painaa eka... No nyt sitten kokeillaan uudelleen sitä, että mä ammun hänet. Missä se luoti on? Kripidipidipidipidipi. Toi tyyppi on pelottava. Ei se rollas sen. Et ammu mua. No totta, nyt kokeillaan taas pussut. Ei. Tämä on ahdistavaa, onnistavaa peli, mutta taisi superahdistavaa. Noniin. Oi, mihin se naama katos? Hei, tää pelastettiin seuraavana päivänä.
Ne sano, että mut viedään kotiin, mutta olen siemenetön ja yksin. Voi hei! Oi Raukka! Oi Raasu, mua käy sääliksi tää. Sekin kauhean työn ja se joutui... I don't know. Tää oli raakaa. Ja tää peli myös oli kokonaan tässä. Harmi, että se äänipuki tuli siinä kesken kaiken, mutta tää oli hauska peli. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa sitä motinapulaa. Jos te tous kanavalla, muistakaa painaa tilausnapulaa. Klikata nimerkkiin, sieltä löytyy 1200 plus pelivideota. Ja tältä erää se olisi moikkaa ja äänipukaa taas.